sen jäämöinen. Kyllä se nauhoittaa sen näköinen. Vittu. Vittu se on Pidä silmät kiinni. En pidä. Mä haluan nähdä koko paniren. Oi vittu, ne joustaa melkein ylös. No se antaa sen lähtölasku. Vittu! Jumalauta! Vittu perkele hieno! Ei jumalauta! Wow! Ei jumalauta! Ei enää ikinä! Jumalauta! Vittu mulla on rystysit kipeä! Nyt paskalle, nyt paskalle! Kyllä täytyy sanoa, että paras mitä koskaan on niinku millään laitteella tehnyt. Vittu mut laitetaan kohta. Mahtavaa. Vittu vai kato mun käsiä. Kato mun käsiä. Vittu!